No niin, mä menen 5 minuuttia, niin mä vuoro. Joo. No niin, moikka kaikille. Eli tässä jaksossa minä MR keksi. Ja kuka sun nimi on? Okei, okay, tässä jaksossa minä MR keksi ja joku taas. Mä kuvataan tätä videon varmaan 4 kertaa. Koska tää on tämmönen special video, missä me pelataan tai leikitään tai no ajetaan. Ai vittu. Ajetaan. Road Rippers. Kauko-ohjattava Ford Mustang Mach-1. Älä hajota. Mitä sä itse heitit tätä päin puolelle? Niin, eli... Pääsä tähän nyt takaisin. Eli tässä on tämmönen hieno pala Amerikan muskelia. Pääsä tähän... Aha. Eli... Oliver, sä pidät kameraa. Joo. Eli... No, minä... Kuvaamaan. Minä ajan tällä hienolla autolla karkuun samalla, kun Oliver yrittää osua tähän autoon tällä pallolla. Ja Niko ja on ihan täysin ollut. Me oltais kuvattu tää silleen, että meillä olisi ollut tää kamera tässä, mutta ensinnäkin... Mut se lähti niin no, paljon. Niin. Ja niin jos pallo osuu siihen, niin kamera voisi osua ja se tää kamera voi mennä paskaksi. No niin, eli mä lähden, sulla on 5 sekuntia, mulla on 5 sekuntia etuaikaa. Ota. Ja nyt voin mennä. Osun sen kyllä. Mä osun siihen. Mä tiedän sen. Mä en oo osunut. Antunut tää tuolla pitkällä. Mutta mitä sä teette rakia nyt? Eli mä menen auton lähelle. Laitan ihan täysin. Tällä pallolla näin. Silleen niinku näin. Näin. Mä onnistun. Auto lähtee patterit. Ja mä voitan tänne. Tässä on semmonen sääntö, jos autossa lähtee patterit, niin vaihtuu vuoro. Okei. Okay. Noniin. Onnistuu riittämään. Oh! Ei! Lähtikö patterit? Ei lähtenyt. No niin, näyttekö te? Se kääntyy. Noniin. Onnistuu kyllä. Mä tiedän, että tää tiistävä. Ei onnistunut. Ei syystä nyt riftetäkään. Sama mä lähden. Sitten kun molemmat on ollut ajamassa, niin sitten vaan vaihdetaan ja kuvataan ja tämän driftiin. Onks Villo siellä? On. No niin mä saan batterin helvettiin syystä. Vittu. Ei yhtään tempoa autokaan. Mennetään. Batterit lähti. Näin. Koskiko? Ei vähän. Kakkonen. Kuopioperana. Koskiko? Ei vähän. Ei vähän. Akku lens. Nyt videoperana. Kuvaks videoperana? No niin, no niin sun vuoro. Kiveit. Pallo on tuolla. Ja mä lähden nyt tänne. Moikka. Pippeli. Ei kun mitään pallo. Se Oliver avaimet. Noin ylös. Oliver, mä kuvaan, kun sä driftaat vähän aikaa. Penis! Näin fokussa! En mä tiedä ihan sama. It's time to die! No niin hei, päästäs! Release the beast! Ei lähtenyt patterukkakana. Pippeli! Oliver! It's time to die! Älä hajot sitä antenni. No
minä! Pippeli! Perse! It's stuck! Tällä hetkellä. Eli Oviler. Mitä hittoa? Mä laitan tän kuvaamaan. Nojaamaan tähän. Olli, hae autoja. Ohjaan. No niin, Oliver, sinä yrität driftata tällä kauniilla autolla ja minä kuvaan. No niin. Olli! Tää kuvaa! Eli sä alat driftaamaan. Driftaa, älä aja päin! Mitä hittoa? Koskiko ei vähän, tappulen. No niin. Sä driftaat 2 minuuttia, sit mä driftaan 2 minuuttia. Täällä on tiellä! En mä tiedä. Sori, että ajan autua. Ei se saa enää. Ui vittu. Noni. Ota patterit päästä vittu. No voi muna. Miki vittu oli pattereille. No mikä tuo driftaus nyt oli? Okei, mitäs tälleen? Minä alan driftaamaan. Ei. Kyllä. Ei oo 2 minuuttia mennyt. No kuule 7-6, sulla on minuuttia aikaa driftata. Tiellä. Sun jalka oli tiellä. Tosi vaan jalka oli tiellä. Kaikka tiippaa omaa. Okei, sulla on 20 sekuntia aikaa. Mitä näin pitkällä vielä? 22, 23, 22, 24 ja 3, 2, 1 ja aika, mun vuoro. Joo, mä laitan. Eikö tuossa lähti patteri pitää tyhjymä. Oot sä ii? Se on tuolla. Ja lähti kun mä etin heittää vierittää. No missä se? Onks tää kuvaks tää? Kuvaa. Onhan vielä laita. Kuvaa pornoa. Aaaa! Taikovoima! Oliverista tuli Niko pittuma. Laita maahan silleen sitten siitä kuvat. Onks se, onks siinä joku zoom? Ei. Okei. Okay. Onko siinä zoom? Ei oo. Näytä. Ei oo. Okei, siinä eikä tule kukaan. No niin. Täällä kuvaa mua kuvaa autoa. No niin. Jumalauta, sä oot täällä näin lähellä. Mä mennään seinään ja... Mä oon vartavasta.
Voi auttaa täällä. Ei! Kato tuolla. No tuolla. Näetkö sä? Ihan selvästi. Sit on laitanut patteri. Ja nyt on mennyt 2 minuuttia, niin mun vuoro. Ota se kohdalla. No niin, ja sitten vielä tänne. Tänne on katrittaa. Tässä näet. Amerikkalainen muskeliauto ajaa ihan helvetin lujaa. Se on... Eikö sä tiedä? Tuo ei ole muskeliauto, henkilö tiedä. No en mä tiedä, mutta Mustang on muskeliauto. On tää, kun tää on Ford Mustang. Onneks tää fokussaa? Eikä se ääni jumi? Kuuliko tää ääni? Koskiko? Ei nähä. Pippeli. Tossa näet. Kun amerikkalainen muskeli on.